Mun edelliseltä tallilta on nyt kuskattu tänne tää rengaskone. Mä sain tän itse asiassa viime vuonna mun sedältä valmistujaislahjaksi. Ei tää kyllä toisaalta liity mitenkään siihen alaan, mitä mä opiskelin, mutta toisaalta kyllähän tällaiselle työkoneelle varmasti on käyttöä. Nyt se on tosiaan tuotu tänne hallille, asennettu paikalleen muuten, mutta täytyis vaan toi jatkojohto lyödä tonne. Eli tässä on ihan liian lyhyt toi piuha. Ei tarvitsis kuin muutama metri mennä, niin olisi vähän ehkä ideaa, että tuolta voisi vetää sitten piuhan, kun saa sähkömiehen paikalle, niin vetäisi tuosta suoran johdon tonne. Se olisi aika hyvä, tai sitten siirtäisi vaihtoehtoisesti Mutta mennään nyt väliaikaisesti tällä jatkojohdolla, ja toisaalta mikään ei ole niin pysyvää kuin väliaikainen. Eli semmonen mulla on, ja sitten sen lisäksi mulla on paineilmaletku. No, tää on 15 metriä, mutta tämmöstähän tarvii aina. Eli noin pitäisi unpotsaa ja lyödä paikalle ja sitten voidaan vähän tesmiä, että miten tämä homma toimii. Tarkoitus olisi kuvata tuosta Siskon Chromista vähän semmoista talvirenkaan asennusvideoa. Siitä tulee varmasti pääkanavallekin jossain kohin. Mutta nyt voitaisiin vähän täällä kakkoskanavalla täällä vähän ennakkoon vähän fiilistellä tätä rengaskonetta. Ja hei, kattokaa, jos mä oon siellä vähän rasvaa ruiskutellut, että siitä lähtisi kaikki irtoolika pois, niin nyt mun täytyy se vielä itse asiassa pyyhkiä vielä, niin sitten se on mintissä. Mutta sitten kun se on kondiksessa, niin heitetään piuha paikalle ja tietysti mitään, että mitenkä rengaskone vörkkii. Tosta tuli kyllä tosi kiiltävä. Erittäin kiva välillä vähän putsatakin tavaraa, tai siis työvälineitä. Ja nyt varovasti täytyy puukolla aukasta tää, että ei jäätä heti täältä letkuun solmuun. Mä mietin, että semmonen kaapelikela, mikä menee tavallaan semmoseen rullaboksiin, tai tiedättekö semmonen niinku semmonen pömpeli, mihinkä tää rullautuisi automaattisesti. Voisi olla ihan kätevää, mutta sitten taas toista mä ajattelin, että ei tää käänny niin vaikea oo, että kunhan jollakin lailla pystyis pitää vähän järjestystä yllä. Mä koitan etsiä tällä nyt jonkun sopiva paikan tälle mytylle ja sillä lailla, että tää nyt ei olisi kaikki ihan sikisoki tossa kesken lattiaa. Okei, joo, pakko myöntää, että ilman kameraa, niin tää on välillä hauska tehdä, kun saa rauhassa naureskella omille virityksille. No eikö se mennyt aika tyylikkäästi ja no tuolla on sit semmonen käärmeenpesä, että sinne ei saakaan vilkasta. Ja tiedättekö muuten, miksi mä joudun laittamaan tänne tällaisen? Koska tässä olisi tän rengaskoneen oma niin kuin paineilma ulostulo. Ja siihen on oma letku ja oma paineilmapistooli, mutta arvatkaas unohdinko mä ne sinne pannuhuoneelle. Ja mulla ei ollut mitään muuta, millä tukkia toi vuoto tosta, niin mä joudun laittaa tämmösen painemittarin. Ja mun mielestä se pitäisi tästä suhistakin, jos tätä alkaisi painaa. Ei se nyt suhise sitten. Nyt se suhisee, kuulkaa. Tää tulee niinku ilmaa. Eli mä löin vaan tuollaisen painemittarin, niin ei vuoda ainakaan sieltä nytte. Eli siellä se on tyylikkäästi toi käärmeenpesä piilossa. Mut kuitenkin niin täällä on sitten ihan fiksusti, onko tässä nyt sitten vedenerotin tässä ja sit tossa on vielä joku, mä en nyt en tiedä, mutta siis tää on ihan hyvä, koska täällä on tää sääri ja kaikki, niin sillä lailla on ihan hyvä setti. Vielä tarvis virrat vaan jostakin. Mä koitan tosta jotenkin samalla tavalla kietoa vaikka ton paineilmalinjan ympärille, että johonkin pitäis nippusiteellä jossain kohin vetää. Siis arvokkaa muuten, että onko mulla niinku yhtäkään nippusiteettä täällä hallilla. No ei ole, täytyisi käydä ostaa. Ja siis melkein yhtä hyvin nyt kun meni toi käärmeenpesä tonne, niin samaan settiin tajusinkin, että voimavirtapistokkeita on nämä erilaisia. Toi on siis semmonen isompi pistoke, niin eipä sitä sopinutkaan tää, onko tää nyt 16 ampeerinen tämä. Niin se menee tuolta, tuonne. Ai ai, siis tää nyt on vähän huono, koska toi autonosturin piuha, niin se pitäisi vetää ton katon kautta tohon samaan pistorasiaan. Ja toi nyt ei mene kauhean hyvin. Mä koitin pistää sen tonne putken päälle, mutta se ei ton liittimen kanssa oikein mahdu tuosta seinän ja putken välistä. Mutta kyllä se nyt tuolla menee silloin ihan hyvin ja nyt pitäisi periaatteessa... Mistähän tää kone pistetään päälle? Eli täällä on siis ihan polkimet. Tosta ne pistetään kiinni, tästä saadaan pyöritettyä. Ja sit täällä kun on tää, millä otetaan rengasalas vanteelta, niin se vaan vedetään näin. Toi on aika hyvä. Ja sit tässä on sitten vielä teline tälle alkuperäiselle rengasraudalle. Erittäin hienoa. Hei, mun täytyy tuossa alkaa kromia kattelee, että mä saisin siitä se renkaa irti, niin voitaisiin heittää se tohon ja testaa, että osaisinko mä jotenkin ottaa sen renkaan irti tämän rengaskoneen avulla. Mä oon saanut nyt kromin renkaan tähän meille niinku mallikappaleiksi. Mä näytän nyt, että mitenkä tää rengaskone toimii, mut sen mä myös varotaan, että tää on ensimmäisiä kertoja, kun mä käytän tätä vielä, tätä konetta, niin jos on jotain parannettavaa, kertokaa ihmeessä kommenteissa. Ensimmäisenä venttiilin sielu sieltä irti. Että saadaan ilmat pois renkaasta. Täytyy ottaa täältä vaan rengas irti vanteelta ja sehän hoituu näin helposti. Panetaan jalalla tätä poljinta, joka sitten vetää tavallaan tämän työkalun sisälle. Mä en ole ihan varma, mistä tätä nyt sanotaan, mutta siis tavallaan tämä nyt vaan niinku auttaa tässä renkaan irrottamisessa vanteelta. Ja sitten vaan tämä toinen puoli samalla tavalla. Taustalla kuuluu ehkä jotenkin lähti kompressori huutamaan, eli kyllä tähän jonkin verran painetta menee. Noin. Noniin, no nyt se on sitten siellä niin kuin sen kuuluukin olla. Täältä pitäisi olla
valmiiksi oikealla kohdalla apaut, koska mä oon tehnyt tässä jo salaa sen ensimmäisen renkaan valmiiksi. Täältä pitäisi toi nostaa tolla tavalla. Ja sit katsotaan, että josko sen saa sieltä to renkaa ylös. Näin. Se lähtee aika helposti. Vähän tää on tää eturengas jumis, että kun tosiaan harjoittelin tuolla takarenkaalla, niin se ei ollut näin jumissa, mutta tuossa tuo takarengas on paljon uudempi. Että tää on alkuperäinen Krovin rengas, niin jos tää on tuossa 6 vuotta ollut, niin ei mikään ihme, jos on vähän jämpti. Toi vaan tuohon päälle ja sit tuolta näin ikään. Ja tää lähtee tästä näin. Tadaa, vanha rengas on irti, eikä yhtäkään armoa tullut tähän vanteeseen, eli se on nyt tän rengaskoneen hyvä puoli. Tässä on nyt sitten tää uusi rengas, täytyy katsoa pyörimissuunta. Eli itse asiassa se meneekin näin päin, katsotaan mistä lukee rotation. Ennen kuin asennetaan se paikalleen, niin otetaan täältä vähän tämmöstä asennuspastaa. Eli siis tää on tämmöstä tavallaan liukastetta, niin toi uusi rengas menee paljon paremmin tuohon vanteelle. Tää on oikeastaan käytetty rengas, niin kuin varmaan huomaattekin, mutta voidaan me silti tuota pastaa tänne vähän laittaa. Siis tässä oikeasti lukee, että asennuspasta. Noniin, heti se toimi, kun laittoi oikealle puolelle. Eli mulla olikin toi tavallaan väärällä puolella. Noin. Tää on ihan kätevä olla tämmönen lisärulla tässä. Se helpottaa vähän hommaa. Ei se kyllä niinku mikään pakollinen oo. Mut juu, nyt sieltä vaan sitten täytyy avata noi palkeet tai miksi noit nyt saataan toi kiinike. Eli se lähtee sieltä. Ja voidaan sulkea se tällä tavalla. Näin ikään. Nyt on kuulkaas nastarengas täälläkin. Ei se tarvitse muuta kuin ilmaa laittaa sisälle sillä, että se paukahtaa 2 kertaa ja sitten on Kromin vanne niin sanotusti mintissä, tai talvirengas nyt ainakin.